Kun osaamme käyttää kaikkia perustyökaluja GIMPissä, on mahdollista tehdä vaikka joulukorttia. Sellaisen ajattelin tässä tehdä. Olen hakenut Googlesta sellaisia kuvia, mitä saa käyttää. Ja aloitan avaamalla taustakuvan, joka tässä tapauksessa on lato. Jotta saisin tämän suoraan tähän sisään toisen kuvan, niin valitsen aina tästä avaa tasoina. Ja seuraava kuva olisi sitten luonnollisesti Santta. Kun haluan tämän siirtää vähän sivummalle, käytän siirtotyökalua tai napsautan M:ää. Seuraavaksi haluan poistaa tämän taustan ja se käy tällä sumea-valintatyökalulla. Tässä on raja-arvoksi 9,8 ja kokeillaan kuinka hyvin toimii. Aika hyvin. Nostetaan sitä hiukan ja kokeillaan uudestaan. Shift-näppäimellä voin vähän siirtää tätä otantapistettä ja näen, millä tavalla tämä alue sitten suurenee. Ja delete-näppäimellä saan sen pois. Ja taas uudestaan. Ja huomataan tässä, että jäljelle jää näitä lumihiutalepisteitä. Haluan vielä näitä hiutaleita pois ja lassotyökalulla valitsen sen alueen tässä, missä näitä hiutaleita löytyy. Tämän alueen varmistan vielä Enter-näppäimellä, jolloin siitä tulee viivallinen ja sen jälkeen deleteellä saan nämä pois. Ja otan vielä tästä toisesta. Ja Enterillä vahvistan ja deletellä poistan. Jos tähän haluan sitten perheen kuvan, niin jatkan taas avaa tasoina ja otetaan family-kuva miinusnäppäimellä. Näen, missä tämän kuvan äärirajat ovat. Ja taas skaalaustyökalulla shiftiä käyttäen muutan tämän kokoa. Ja voi tässä muuttaa peittokykyä väliaikaisesti. Ja se sen takia, että näkisin, kuinka suuri tästä kuvasta tulee verrattuna tähän taustaan. Haluan sitä vielä pienentää. Ja skaalaus. Ja M:llä Move-työkalulla siirretään se vähän sivummalle. Ja nostetaan tuota peittokykyä sadaksi. Ja jos haluan tämän taustan taas pois, zoomella valinnalla jatketaan. Nyt tämä raja-arvo ylittyi, joten lasketaan se tuohon 9. Ja shiftillä taas valitsen useamman alueen. Ja deletellä poistetaan. Kun haluaa hienosäätää, valitaan pyyhekumi. Ja tässä on tärkeää se, että kokoa voi vaihdella. Tässä koko on liian iso. Laitetaan kooksi vaikka 20. Kovuus tarkoittaa sitä, että
leikataan suoraan tuo osa pois ja että ääriviiva on hyvin terävä. Tai sitten vähennetään tuota kovuutta vaikka tuohon 30. Ja sitten vielä peittokykyä, jos halutaan sitä vähentää, niin silloin voimme tehdä tämän vähän hitaammin, ettei tästä pyyhkimisestä tule liian rajua. Ja tällä tavalla voimme pyyhkiä niin, että tausta ja etualan kuva näyttää sulavan yhteen. En tee tätä loppuun, vaan jatkan lisäämällä tähän tekstiä. Valitsen tästä tekstityökalun. Ja kirjoitetaan hyvää joulua. Ja fontin voimme valita täältä. Ja jos haluamme vaihtaa värin, napsautamme tätä väriä tässä ja voimme valita tästä paletista tai otamme tällä työkalulla sen värin jostain muualta. Se voisi vaikka olla tämä kellertävä tästä nauhasta. Ja siirrämme vielä tätä otsikkoa. Ja jos haluan tehdä tälle jotain, jotta se erottuisi paremmin, menemme suotimiin, valo ja varjo. Ja valitsemme tästä varjon. Etäisyyden voimme vaikka laittaa tässä 0. Ja nyt näemme, että täällä taustalla tapahtuu jotain, joka tekee, että tästä tekstistä tai että tämä teksti erottuu vähän paremmin. Jos haluamme vielä keksiä jotain kivaa tälle, niin voimme vaikka poistaa tämän kasvon ja laittaa tilalle jonkun toisen kasvon. Ja jatketaan avaamalla tasoina ja otetaan sieltä oma kuva ja se sijoitetaan tämän joulupukin alle. Jos haluamme, että olisi helpompaa kohdistaa. Voimme toki laittaa sen tähän etualalle. Ja muutetaan tätä peittokykyä. Ja skaalataan. Ja katsotaan, että se sopii tuohon aukkoon. Se on ehkä hiukan liian iso. Ja noin. Ja varmennetaan skaalaus ja siirretään kuva oikeaan kohtaan ja peittokyky normaaliksi.
Ja voimme vielä trimmata näitä alueita täällä. Ja tämä kuva olisi valmis, jos vielä kävisimme nämä ääriviivat läpi.